Mä en kerkeä koskaan. I went through. Siellä oli se saatu viime. Mä saan puskua B-llä. Pakkulasteet ja sieltä jää, niin mä kipu kovaa. Taitse. Joo. Osaattomien tunteisiin. Mä avasin sitä seinä. Joku makaa saitte. Päis vähän Joona. Mä avasin seinä. Ekotti mu. Tossa on joku. Fucking hell. Älä piippaa. Missä? Kato ne, mihin se menee? Sain. Nyt koira tuo. Onko muistia? Ei. Mulla on tietoa muista. Mä pelän sinua. Oi. Drive by niitä. Miracle. Elaa siinä käytävässä, elaa käytävässä. Se meni pihan vielä, se on pihalta. Siin se on. Mä sokkaan sitä. Noin. Tos on pammanen reikä tosiaan. Mä? Mä sitä. Vaan täpsä on niin. Tuli vaan puolet toi. Ei se meni hukkaan. Ui! Oo, se litsi jäi se koko reunaa. Ah, jäm. Noin uusien heittomekaan. Älä hyppää! Itseasiassa tuli bändit jo hyvä peikko. Et voi nyt suuntaan sanoo. Tää kysyy. Sillä oli kuolema. Juu, pakko oi. Oh shit. Siitä flash. Tiedä kunno tässä ei se. Me jaot 50 vuotia lippaas. How? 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 Tätä on mahdollista oikein.